JR Lämpötekniikka Turussa on täyden palvelun LVI-toimija. Tarjoamme LVI-suunnittelun, asennuksen, huollon sekä valvonnan. Myymälässämme tuotteet ovat edustettuina monipuolisesti lämpöpumpuista jäähdytyslaitteisiin sekä vesikalusteisiin. Myymälässä on myös maalämpöstudio. Tässä taustalla näkyvässä maalämpöstudiossa voimme simuloida asiakkaillemme lämpöpumpun toimintaa sekä havainnollistaa myös automatiikan toimintaa animaatio-ohjelmaa hyväksi käyttäen. Selkeän esityksen avulla asiakkaalle havainnollistuu eri lämmitysratkaisut ja niiden vaikutus talotekniseen kokonaisuuteen. Saman katon alta löydät tuotteiden lisäksi myös projektijohdon. Jokaiselle urakalle, oli se sitten iso tai pienempi, nimeämme vastuuhenkilön hoitamaan urakan loppuun asti. Yksi yhteyshenkilö helpottaa asiointia urakan tiimoilta ja säästää aikaa. JR Lämpötekniikka toimii yhteistyössä vain alan parhaiden toimittajien kanssa. Lisäksi JR Lämpötekniikalla on myös omaa LVI-tuotteiden maahantuontia. Hyvän ja laajan tuotekoulutuksen ansiosta pystymme luottamaan asentajiemme ammattitaitoon. Niinpä myönnämmekin asennuksillemme 3 vuoden premium-takuun. Oletpa sitten yritys tai yksityisasiakas ja haluat kokonaisvaltaisen sekä joustavat LVI-palvelut avaimet käteen periaatteella. JR Lämpötekniikka toteuttaa. Tervetuloa asioimaan!